Se Seppo. Luumukiisseliä. Ovi auki! Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Siis 209, 209. Sivu siitä! Oi Tappo melkein. Missä? Missä ne särkylääkkeet nyt on? I see the... Is... Yeah, it is. Kyllä on. Tell me, did anyone happen to kill a... Seppo Taalasmaa. on the way here? Se vaahtos muuten helvetin huonosti. Oli puukko! Big Taneli. I killed plenty of Seppo. the dime a dozen backstabbing scum. Like Niin kuin sinä. Ai helveti! If you manage to kill them, Mä tarjoan pizzat kaikille sovinnon kunniaksi. and nothing like them inside this... Minä sun what are you, president of his Stellan Somo. paraskin puhumaan. Susta on riesaa aina vaan. Muiden pervoja sekaan juhlimaan. Tuskin Elinakaan sinne kurkkiin. And now... Herra insinööri on sitten hyvä ja hakee muualta töitä. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Jos toi asia vaivaa sua niin kovasti, niin kerro Lasselle koko juttu. Sillähän siitä pääset. This already breached our Sokeria 6 kiloa. Todella surkea tapaus. You've seen what he's done to our... Alaikäiselle. Ja sitä paitsi siellä varastaakin! He could be... Lihapullia ja muusia. He could be in this... Taivaan portilla. He could be... He could be... Mua epäillään huumeiden hallussapidosta ja välittämisestä. Sinne meni. He's there. Seksi Seppo. Kato nyt. Tässä ei olisi mitään vaikeaa, jos asiat tehtäisiin niin kuin ne parasta on. Tää on... Ihmislihaa. See? Musta kasi. No, wait. That's Verta. So. Tiedetään mikä paskiainen sä oikein oo, ei tarvitse muistuttaa. No hyvä on. Aikuisena ihmisenä mä irtisanon itteni. Pakkaa tavaras heti! Nyt on piru merrassa. Naapuritalossa on taas hajonnut putki.